Wishing and hoping and thinking. Viikonlopun leffaputkessa sunnuntaina. Romanttinen komedia. Kuka sanoo tahdon? That won't get you into his eyes. Tähtinä Julia Roberts ja Cameron Diaz. You can share. All you gotta do is hold him and kiss him and love him and show him that you care. 43, nail polish you have on. 78. Miksi tytöt näkevät itsensä aina lihavina ja rumina? 4D. Karkkimaahan kadonneet. Tiistaina. Viikonlopun leffaputkessa. 17-vuotias Marty McFly saapuu kotiin 30 vuotta liian aikaisin. Uskomaton seikkailu, joka rikkoo ajan ja mielikuvituksen rajat. Michael J. Fox. Robert Zemeckiksen vauhdikkaassa tarinassa, jonka ohi aika ei aja. Paluu tulevaisuuteen. Koko trilogia viikonlopun leffaputkessa nelosella. Racingin huippujännittävä MM-sarja käynnistyy Suzukan radalla Japanissa. Katso nelosen suorassa lähetyksessä, miten Mika Kallio starttaa kilpailukauden. Champions-liigan puolivälierät käynnistyvät. Nelosen TV-ottelulle kaksi todellista thrilleriä. Tiistaina Real Madrid, Manchester United. Keskiviikkona Juventus, Barcelona. Seuraavaksi nelosella on vuorossa myöhäis- sekä urheilu-uutiset ja allergiasää. Olipa se ihanaa. Upea ranta ja 25 asteista vettä. Enää sinun ei tarvitse piilottaa ilmanraikastinta. Uusi Airwick Decosphere ilmanraikastin on tyylikäs ja huomaamaton. Decosphere ilmanraikastimen kevyt ja hienostunut tuoksu raikastaa kotiasi 8 viikkoa. Airwick. Fragrances that change your world. Hullut päivät keskiviikosta lauantaihin. Help me. Löydä prinsessa ennen kuin pimeys löytää sinut. Luuletko tämän olevan vain peliä? The Legend of Zelda: A Link to the Past, now on Game Boy Advance. Help me. Ensin oli pimeetä ja kylmä. Sitten kaikki muuttui lämpimäksi ja valosaksi. Leijun kuin jossain pikkukakkosen tuutulaulussa. Mä katselin maailmaa kuin kissapankot. Hieno oli, eikä ollut kiirus mihinkään. Sitten mä rupesin miettimään, että mitä mä nyt vielä kuolee. Kun voi lähteä vaikka vianoriin vaihtamaan suvikummit.
kiinalaisen mestariohjaajan Zhang Yimou'n häikäisevä action-spektaakkeli Hero. Elokuvateattereissa. Volvon uusi huippuvarusteltu erikoismalli S ja V40 Classic on nyt ensi esittelyssä. Tervetuloa näyttelyyn tänä viikonloppuna Viiliaan ja Autoilvekseen. Myöhäisuutisista hyvää iltaa. Irakin televisio näytti illalla kuvaa Saddam Husseinista bagdadilaisilla kaduilla. Television mukaan kuvat oli taltioitu tänään Saddamin käydessä Yhdysvaltain pommien murjomalla asuinalueella. Kuvaus ajankohdasta ei kuitenkaan ole varmuutta. Taltioinnissa bagdadilaiset tervehtivät univormuun pukeutunutta Saddamia hurraten. Punaisen ristin avustuskuorma lähti tänään Kuwaitista kohti Etelä-Irakia Basraa. Basraan kuljetetaan muun muassa lääkintätarvikkeita ja juomavettä. Lähetys on suunnattu ennen kaikkea sodassa loukkaantuneille. Kyseessä on ensimmäinen punaisen ristin avustuskuorma Basraan sodan aikana. Maailman terveysjärjestö WHO uskoo syövän yleistyvän rajusti. Tautitapausten arvellaan lisääntyvän vajaassa parissakymmenessä vuodessa jopa puolella. Tämä tarkoittaisi 15 miljoonaa uutta diagnoosia joka vuosi. Tuoreen syöpäraportin mukaan suuri osa syöpätapauksista voitaisiin välttää ruokailutottumuksia muuttamalla. Keskusta, SDP ja RKP muodostavat seuraavan hallituksen. Neuvottelut hallitusohjelmasta ja salkkujaosta käynnistyvät ensi tiistaina. Pääministeriksi tulee Anneli Jäätteenmäki. SDP saa valtiovarainministerin ja ulkoministerin salkut sekä eduskunnan puhemiehen paikan. Paavo Lipponen ei vielä paljasta, lähteekö hän ministeriksi. Pienen toivomuksen olen esittänyt siihen suuntaan, että hän vakavasti harkitsisi ministerin postia. Opposition jäävät nyt siis sekä vihreät että vasemmistoliitto. Vasemmistoliiton puheenjohtaja Suvi-Anne Siimes ei halua arvioida syitä siihen, miksi puolue ei kelvannut enää hallitukseen. Vihreiden puheenjohtaja Osmo Soininvaara uskoo puolueensa joutuneen oppositioon vanhojen kaunojen takia. Helsingissä koulutytön yliajanut mies sai tänään tuomionsa. Mies sai kuolemantuottamuksesta ja törkeästä liikenneturvallisuuden vaarantamisesta 1,5 vuotta ehdotonta vankeutta. Suojatietä ylittänyt 9-vuotias tyttö kuoli vammoihinsa onnettomuuspaikalla Huopalahden tiellä viime elokuussa. Ja vielä silmäys huomiseen, josta on tulossa länsirannikolla myrskyinen, tuuli puhaltaa jopa 30 metrin sekuntivauhdilla. Yhdysvaltain lentotukialuksen on määrä tuoda Persianlahdelle jälleen tuhansia sotilaita. Eri puolella Suomea järjestetään sodanvastaisia mielenosoituksia. Ja Nastolan uimahallissa kisataan vapaasukelluksen Suomen mestaruudesta. Seuraavaksi sää- ja urheiluuutiset. Hyvää loppuiltaa. Sään tarjoaa Myllyn paras. Hei, huominen aamu on pilvinen maan etelä- ja keskiosassa. Luntakin sataa monin paikoin, sitä vastoin pohjoisessa aamu valkenee poutaisena ja osittain on selkeääkin. Päivässäkään pohjoisen puoleinen tuuli voimistuu maan länsiosassa vaarallisen voimakkaaksi. Etelässä mittariluvuissa liikutaan -4 ja -1 asteen välillä, pohjoisessa pakkastaa -4-10 astetta. Ei muuta kuin rauhallista illanjatkoa. Hei hei. Reilusti maukkaat, riisit ja ohrat, Myllyn paras. Lapset kärsivät. UNICEF on tehnyt Irakissa työtä lasten hyväksi jo 50 vuotta. Nyt jos koskaan tarvitaan sinua, teidän kaikkien tukea. Puhdasta vettä, ruokaa ja lääkkeitä. Soittamalla numeroon 0700 056 701 lahjoitat Irakin lapsille 15 euroa.
Soita ja auta. Hullut päivät keskiviikosta lauantaihin. Colgate Triple Action. Raikas hengitys. Isä, hei! Yritän näyttää pelottavalta. Colgate Triple Action. Valkoisemmat hampaat. Äiti, yritän näyttää filmitähdiltä. Colgate Triple Action. Vahvat hampaat. Katsokaa! Minäkin osaan olla pelottava. Colgate Triple Action. Kolme raitaa. Raikastaa hengityksen. Valkoisemmat hampaat. Suojaa reikiintymiseltä. Ei yhtään reikää! Kolminkertainen suoja koko perheelle. No niin, hymyilkää. Uusi Colgate Triple Action. Uusi mikrobitti vai 4,90. Mikrobitti. Tavallista uteliaammille. Kiinalaisen mestariohjaajan Zhang Yimoun häikäisevä action-spektaakkeli Hero. Elokuvateattereissa. Koe chileläinen seikkailu. Santa Helena Cabernet Sauvignon. Keskitäyteläinen, miellyttävän pehmeä punaviini Chilestä. Santa Helena. Vaadi ykkönen. Uusi Mobil 1. Hyvää iltaa. Jääkiekon SM-liigan pronssiottelu pelattiin välieräpettymyksestään toipuvien HPK:n ja Jokerien välillä. Finaalin ulkopuolelle jääminen näkyi molempien otteissa, mutta kotijoukkue oli halukkaampi pronssin perään. Jo avauserän jälkeen 3-0 johdon ottanut HPK kurvaili lopulta voittoon samoin numeroin ja kruunasi kautensa mitalilla. Hämeenlinnalaisten maaleista vastasivat Eero Somervuori, Erkki Rajamäki sekä Tommi Santala. Pronssiottelun tehomies oli pisteet 1+1 nakuttanut Santala. Kerholle pronssi oli jo 4-7 viime kauden aikana. Jääkiekon Mestiksen mestaruus ratkeaa sunnuntaina Mikkelissä, sillä tänään Vantaalla vierailut Jukurit kaatoi Kiekko Vantaan 3-2 ja tasoitti otteluvoitot 2-2. Varsinaisella peliajalla maalin makuun pääsivät Jukureista Samuli Piiroinen ja Pasi Järvinen. Kiekko Vantaan onnistujia olivat Pete Suonpää ja Henrik Ekholm. Sankarin viitta puettiin Tero Koposen päälle. Mies ratkaisi ottelun Jukureille toisen jatkoerän alussa. Tapparan Miska Kangasniemi sai 2 ja Kärppien Peter Tenkrat 1 ottelun pelikielon joukkueiden ensimmäisen finaalin jälkipuinneissa. Kimi Räikkönen oli 3:nneksi nopein sateen häiritsemässä Formula 1:sten Brasilian GP:n ensimmäisessä aikaajossa. Päivän nopein Jaguarin australialaiskuski Mark Webber pääsi 2:nneksi viimeisenä kuljettajana ajamaan kuivemmalla radalla. Autonsa romuttanut Bartallin Jenson Button jäi ainoana ilman tulosta. Vesisade sotki myös ratamoottoripyörien MM-sarjan avauskilpailun ensimmäiset aikaajot Japanissa Suzukan radalla. Olosuhteet vaativat veronsa, kun MotoGP-luokkaan täksi kaudeksi siirtynyt 250-kuutioisten viime kauden mestari Italian Marco Melandri kaatui ja mursi nilkkansa. Piikkiluokan Mika Kalliolta jäi kunnon kierros ajamatta ja hän löytyy sieltä 34. Me ei päästy kuin 3 kierrosta ajaan sinne ja sitten rupesi sataa vettä ja meillä oli vielä uusia osia pyörässäkin, että ajettiin niitä sisään siinä, ettei oikeastaan saatu yhtään nopeita kierrosta ajettua, kun rupesi jo sataa vettä. Ja muut oli siinä hiukan nopeampia saanut ajettua, niin sitten meidän tulos jäi aika heikoksi. Että aika lailla harmittaa, että eteetti meni nyt näin, mutta toivottavasti huomenna on kuivaa, että päästäisiin parantamaan. Piikkiluokan nopeimman ajan kaasutteli San Marinon Alex De Angelis, joka olosuhteesta johtuen jäi lähes 2 sekuntia viime vuoden paaluajasta. 250 kuutioisten nopein oli Japanin Hiroshi Ayama ja MotoGP-luokan vikkelin puolustava mestari Italian Valentino Rossi. Toiset aikaajat ajetaan huomenna ja sunnuntain kilpailu nähdään 4:llä.
Suomen ja Itävallan Davis Cup-joukkueet ovat tasatilanteessa 1-1 tenniskohtaamisen ensimmäisen pelipäivän jälkeen. Champions Leaguein puolivälierät alkavat ensi viikolla todellisella huippuottelulla, kun Manchester United kohtaa tiistaina puolustavan mestarin Real Madridin. Joukkueet ovat kohdanneet Champions Leagueissä ja sen edeltäjässä Euroopan Cupissa kolmesti aiemmin. Edellisen kerran joukkueet olivat vastakkain vuonna 2000 ja silloin Real pudotti manun juuri puolivälierissä. Paitsi kahden kovan joukkueen kohtaamista, pelistä odotetaan myös tähtien manun David Beckhamin ja Realin Roberto Carlosin kaksintaistelua. Myös kansainvälinen virvoitusjuoma jätti herkuttelee Beckham-Carlos kohtaamisella. Ahkerasti kilpaileva Chris DiMarco oli eilisen avauspäivän paras Georgiassa käynnistyneessä USA:n PGA-tuurin kisassa tuloksellaan 67. Voittoa puolustava Etelä-Afrikan Retief Goosen oli toisena lyönnin jääneenä. Phil Mickelsonin paluu tauolta sujui vaisusti, kun lyöntäjä kertyi peräti 73. Veikkausliigan Tampere Unitedille avautui paikka Intertoto Cupissa, kun UEFA hyväksyi Suomen anomuksen yhdestä lisäpaikasta. NHL-runkosarjasta on kaksi kierrosta pelaamatta. Spekulaatiot Stanley Cup -voittajasta ovat kuumimmillaan. Seuraavassa St. Louis Bluesin kykyjen etsinnästä vastaavan Jarmo Kekäläisen kommentit. Kekäläisen ykkössuosikki Stanley Cupin voittajaksi on puolustava mestari Detroit Red Wings. Detroit erittäin kokenut, erittäin taitava joukkue, jolla löytyy kykyä voittaa tärkeitä otteluita. Löytyy ratkaisijoita puolustuspäästä ja hyökkäyspäästä. Neljän sakkiin ja voittaja suosikiksi yhdessä Detroitin kanssa hän veikkaa omaa joukkuettaan St. Louis Bluesia. Tämä silti, vaikka kauden aikana ryhmää ovat nakertaneet useat loukkaantumiset. St. Louis on pelannut erittäin hyvän kauden, yli 100 pistettä. Chris Prongenin mukaantulo näihin loppupeleihin on varmasti suuri vahvistus joukkueelle. Ja tuossa training deadlinella hankittu maalivahti varmasti tulee vahvistamaan peräpäätä. Kekäläinen johti vielä viime kaudella Ottawan kykyjen etsintää, joten joukkue on enemmän kuin tuttu. Erittäin hyvä, nuori, taitava joukkue, joka vielä yrittää ottaa sitä viimeistä askelta voittaakseen myös playoffissa ja mennäkseen pitkälle. Mutta usko, että sieltä löytyy tällä hetkellä jo pelaajia, joilla riittää kokemusta. Joukkueeseen on myös lisätty kovuutta tällä kaudella. Aina vahva ehdokas mestariksi asti on hyvän kauden pelannut ja rutinoitunut New Jersey Devils. Sieltä löytyy erittäin kurialainen puolustuspeli ja puolustava pelityyli, joka playoffissa on myrkkyä useille joukkueille. Ja tietenkin tärkeänä menestystekijänä playoffissa löytyy Martin Brodeur peräpäästä maallisuutta. Salibändin ensimmäinen SM-finaali päättyi Espoon Oilersin 5-4 vierasvoittoon Joensuun Jospasta. Ratkaisu syntyi vasta rangaistuslaukauskilpailussa. Näin urheilusta perjantaina, nähdään jälleen huomenna. Hei. Kylmästä säästä huolimatta lepän siitepölypitoisuudet ovat vaihdelleet Etelä- ja Keski-Suomessa vähäisestä kohtalaiseen. Määrät ovat olleet kuitenkin korkeimmillaan yöaikaan, eli kyseessä on kauempaa tullut pöly, joka on laskeutunut yöllä. Lauantaina lumisateet pitävät ilman puhtaana, eikä kovien pohjoistuuliekaan mukana ole kaukokulkeumia odotettavissa. Sunnuntaina aurinkoisilla alueilla Länsi-Suomessa, siellä missä jo kukintansa aloittaneet lepät jatkavat kukintaansa, voivat siitepölymäärät nousta oireita aiheuttavalle tasolle. Ja nyt kun siitepölykausi on alkamassa hitaasti, mutta varmasti kuitenkin, niin etenkin allergikkojen kannattaa satsata kevätsiivoukseen ja hankkia kunnon suodattimella varustettu laadukas pölynimuri. Tehokkaalla siivouksella kodin ilma paranee huomattavasti siitepölyaikana. Mukavaa illanjatkoa. Hei hei. Road Racingin huippujännittävä MM-sarja käynnistyy Suzukan radalla Japanissa. Katso nelosen suorassa lähetyksessä, miten Mika Kallio starttaa kilpailukauden.
Viikonloppua kun vietetään, on Nelosen ohjelmat tarjotinkin sen mukainen, eli ohjelmaa riittää vielä pitkälle yli puolen yön. Metrosexualitin sekä Pepsi-chartin jälkeen pyrhältää ruutuun vielä 4 popin viime sunnuntain uusinta. Nyt tulevana sunnuntainahan ohjelmassa sitten kurkistetaan, mitä kuuluu Ville Darude Virtasen elämään näinä päivinä. Mutta nyt äkkä kimppuun, joka muuten nähdään seuraavan kerran vasta pari viikon kuluttua, sillä ensi viikolla täällä paikalla pelaillaan golfia.